Ja Solja Niemelä, kliininen opettaja Turun yliopistosta. Ole hyvä. Joo, täältä. Ole hyvä. No niin, päivää kaikille minunkin puolestani. Olen siis Niemelän Solja ja toimin päihdelääketieteen kliinisenä opettajana Turun yliopistossa kliinisellä laitoksella ja psykiatrian oppiaineissa. Tämä on aivan upea materiaali. Tämähän on aivan liikutusta herättävä, kun luin näitä. Että tässä on, mä onnittelen työryhmää kokonaisuudessaan tästä mielettömän hienosta teknisestä suorituksesta. Tämä innostaa katsomaan, mutta myöskin tuo semmoista niin kuin vakaata uskottavuutta tämän koulutuksen sisällöille, että houkuttelee suorastaan tutustumaan siihen, että tämä pakolaisasiahan on sellainen, että se ei kovinkaan paljon ole esillä nimenomaan lääkärikoulutuksen perusopinnoissa, ja nämä on sellaisia asioita, jotka toistuvasti tulee vastaan, niin nyt on aivan upea, kun voi sanoa, että meillä on tällainen paketti, ja esimerkiksi meidän niin kuin Turun yliopistossa psykiatrian oppiaineessa peruskoulutuksessa, niin meillä ei yhtään ylipäätään vähemmistöihin liittyvää opetusta siinä peruspaketissa. Että ne on tavallaan kaikkia, eikö meillä puuttuu pakolaismaahanmuuttajataustaiset, myöskin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin liittyvät asiat psykiatrian perusopetuksessa, niin tämä on sillain ihan mahtava lisä. Mun oma taustahan on päihdepsykiatrian puolella ja toimin siis päihdelääketieteen kliinisenä opettajana, että jos jotain pitää tästä sanoa, että tästä vielä puuttuu se päihdeosio, koska se on varmasti sellainen, voisi sanoa, että ikään kuin marginaalissa vielä niin kuin näissä mielenterveysasioissa, että miten me huomioidaan pakolaisen maahanmuuttajataustaisten ihmisten päihdeongelmia. Näitä me sitten Anun kanssa yhteistyössä selvitellään yhteisen tohtori koulutettavan Essi Salaman kanssa maamuaineiston jutussa. Ja siellä itse asiassa pomppaa nimenomaan nämä kuuritaustaisten ihmisten päihdeasiat. Sillä lailla minulla on lääkärikouluttajan erityispätevyys ja olen toiminut siis tämmöisessä niin kuin lääkärikoulutuksen kanssa noin 10 vuotta ja olen perehtynyt erityisesti tämmöiseen e-learning, digi, sähköiset verkko-opetussysteemit. Ne on lähellä mun sydäntä senkin puolesta ja nythän on iso tällainen Oulun yliopiston koordinoima Medigi-hanke pyörähtänyt just käyntiin, jossa tarkoitus on harmonisoida lääketieteen perusopintojen sisältöä ja myöskin tuottaa uutta materiaalia. Mä ajattelin, että tämä opetuspaketti on aivan mielettömän ihana lisä ja opettajana arvostan erityisen paljon sitä, että kaikki on avointa. Ei tarvitse erikseen kysellä muuta ja mun mielestä tämä ikään kuin asettaa myöskin jonkinlaisen kultaisen standardin sille, että miten minäkin haluaisin tällaisia niin kuin avoimia opetuskoulutuspaketteja järjestää. Kiitoksia kaikille.